No niin. Reissu alkaa. Starttasin just tästä Hanhitaipaleen kalasatamasta. Kaikki kamat mahtu kajakkiin. Jopa rinkka. Alkoi aina vähän tällaista, kun viime melontareissusta on kyllä aikaa. Ei muista, mitä kaikkea sinne piti ottaa mukaan, mutta aika lailla sellaista perusretkeilykamaa. Tosin se vaan varastoidaan kumisäkkeihin aika pitkään, ettei kamat kastu. Ainakin se makuupussi ja villapaita ja pitkä aluskerrasta. Tuli kajakin vuokran lisäksi vielä tällainen vedenpitävä kartta alueesta. Koska noita karttoja, Etelä-Konneveden karttoja ei löytynyt suomalaisesta kirjakaupasta, ei akateemisesta kirjakaupasta, ei Scandinavian Outdoorista, eikä Partiaitasta. Vink vink. Varuste netistä en käynyt hakemaan. Tai katsoa, että onko heillä. Aika huonosti niin edustettuna tämän alueen kartta. Kello on 6. Tänään sellainen inhimilliset, koska 5-7 kilsaa. Käy vähän kattoo yhtä kaiturin laavua, jos sinne mahtuisi. Muuten vedän jonnekin luodolle vaan pivakiin. Siinä yö. Tervetuloa reissuun mukaan. Tuolta tuli lähdettyä. Hemmo on tossa. Mä oon menossa tänne kattoo Kaiturin saarta. Ja laavua. Menee kyllä matka sen verran joutuisasti, että vaikka en oo saanut vielä peräsintä veteen, että tässä voisi tehdä vähän pidemmänkin reissu. Jos 10 kilsaa voisi mennä päivässä. Niin kuin taas loppupäivässä, iltapäivässä. Mä vähän niin kuin aliarvioin voimani ja kykyni. Ilman peräsintä 10 kilsaa se olisi aika hyvä, mutta kyllä mä jossain vaiheessa sen korjaan. Mä oikein muista, mistä narusta sitä pitää vetää. Tässä keskellä selkeästä oikein viitti tehdä. Täytyy rauhassa rantautua johonkin ja vähän tutustua vehkeeseen. Tuli tähän Kodan oviseen etelärannalle. Pitää vähän breikkiä katsoa, lukea karttaa. Tästä enää ihan kullin luikaus tonne laavulle. Olisi kiva niinku tutustua näihin isoinkiin saariin vähän paremmin, että mitä nämä sisältää. Tuossa on jollain katiskoja aika paljon rannalla. Joku kalastaa täällä ihan huolella. Pitää vähän tutkia, että miten se peräsimen saa alas ja alkaisi vähän pysyä niinku paremmin niin sanotusti ruodussa. Kaiturissa oli porukkaa. Siirryin seuraavaan paikkaan. Katsoin, että tulee Lahden pohjukan, minne mä menen syöksi. Tässä on niinku jotain siistiä. Tässä on jotain todella siistiä. Katsella tätä luontoa, aurinkoa tietyssä kulmassa. Vedestä käsin. Näitä rantoja. Ikimuinaisia rantoja.
kuunnella lintujen ääntä. Varsinkin kun ei telttaa, niin on joku vaan tuossa bivisäkissä, makuupussissa. Antaa vähän sellaista. Voishan tos vetää tietysti kanervikolla, mutta ei tää maisema niin oikeesti mietitä. Lähkö vähän liiankin syvältä metsän keskeltä ja koko homma. En tiedä mitä mä nyt oikein haen tässä. Joo, en mä kyllä tänne jättää. Ehkä vähän niinku liian rehevää. Menen etsimään toisen paikan. Toinen päivä aukesi aika tuulisena. Keittelen tässä kahvia. Nuotion pohjalla kaasupullo ja siinä kattila. Nukuin tuolla ihan taivasalla makualusta sammaleella ja oli kyllä makea työt. Makeat unet. Tää on todella villiä metsää aluetta. Tää on ihan koskemattomia nämä saaret. Täällä on tervasta niinku metsä täynnä ja keloa. Oikein yllätti tää niinku villiys tässä. Mä ajattelin, että tää on sellaista retkeilyaluetta, mutta tää on aika koskematonta. Koskematonta paikkaa. Mut matka jatkuu tästä ja puurot ja kahvit huulee ja mä lähden pohjoiseen. Säikytän pannukahvia ja pistän termariin. Ja se kaikenlaista puuhaa, kun lähtee seuraavalle legille, mutta kyllä tuon tuulen pitäisi tosta vähän tauttua iltapäivää kohden. Tulipa vahva kahvi. Vaffa kaffe. Mut joo, myrskyn kehitti. Näin myrskyy, mutta aika navakka tuuli etelästä päin. Viiden kuuden maissa on ukkosta pariksi tunniksi luvassa. Et en tiedä missä täytyisi silloin olla, olisiko jossain saaren lähellä hyvä. Mut tuulen pitäisi vähän rauhoittua. Mä löysin sen peräsimenkin nyt. Se on tästä vaan vedettävissä. Aika easy. Kotkaliitää yläpuolella. Aika vaikuttava näky. Iso kotka. Tosta mä saan mun suunnan. Pohjoinen on tuolla. Aika reipas maininki tää kyllä on. Nyt mä lasken sen peräsimen. Vihdoinkin. Sitten lähdetään kohti pohjoista ja räystä Saloa. Tulin tähän ison Ruissalon suojaan tuulelta. Tääkin on kyllä niin komea mesta. Komeet kalliot täällä pikkusaaressa. Tääkin olisi yksi potentiaalinen taukopaikka. Olisi hienoa hyppiä täältä kalliolta. Kävis katsoa eikä tuolla syvyyden vaan. Mut mun nyt on lähdettävä tästä ukkosen
ukkosen edestä pois. Mieluiten laavulla. Täällä sitä vedetään Etelä-Konneveden karikkoisilla vesillä. Edessä just aika pahan näköinen kari. Mäntysaaren länsipuolella. Mäntysaaresta 200 metriä länteen. Vesi olisi vähän korkeammalla, niin noita ei näky. Toi on ihan niinku luoto. Tää siitä läheltä varoa, että jos siinä on matalaa. Tosiaan kova aaltoa, mutta myötä tuuli, et sillä on ihan positiivinen kokemus. Mä kierrän noin luodon vähän kauempaa siellä. Vaarojen karikko. Laavusaari näkyy jo sitä kohti. Pieni pyysala edessä. Ja kun näyttäisi olevan joku isompi vene siellä. Mun mielestä vähän tylyä, että ollaan isolla veneellä. Pieni melo ja sitten kajakillaan saa mennä bivakkiin nukkuun. Siinä vaiheessa vaihdetaan saarta, en mä sellaisen. Sain veneen tänne Navetta-saareen, missä on siis laavu. Ihan hyvä tuulensuojainen poukama tässä. Ei lähde tästä mihinkään, laittaa vielä vähän ylemmäs vetää veneen, niin se on siinä. Tästä lähti just sellainen moottorivene, 2 jätkää poistuivat mun edeltä. Täällä on jätepiste. Aika hieno laavu, nuotio edessä. Hieno maisema järvelle selälle. Tässä on mukava tsiikailla illan muodostumista sitten. Saarihan ei ole kovin suuri, että tuossa on vieressä sitten muita saaria. Täällä on sitten isommalle veneelle laituri. Mutta ei tos viittis niin enää vastatuuleen lähteä, meillä ei sit tuu yhtään mitään. Kova blosis. Ukkosmyrsky rintama ihan sen sydämessä. Yhtäkkiä meni maisema aivan valkoiseksi. Mä näin tuolta kaukaa, kun se tuli niinku vauhdilla toi ukkosrintama. Siis ihan rintama, saderintama. 100 metriä sekunnissa sanoisin, että vauhtia oli. Nyt on tällaista. Aika hurjaa kokea tää keskellä saaristoa. Kajakki suunnilleen jo pakattu. Lähtö kuntoon. Kannellaan 2 kumipussia. Suuri osa tavaroista niissä. Elektroniikka. Sänkyosasto. Sänkyosastossa on makupussi. Villapaitaa. Pitkää kerrastoa. Sen sellaista. Että jos tarvitsee nopeasti niin kuin lämpimään, niin ne on siellä kuivassa. Sitten mulla on niin sanottu byro tässä, eli toimisto. Kaikki mitä meloessa voi tarvita, eli vettä. Vettä aika loppu kyllä. No niin, on matkakin. Sitten on kartta. Pystyy lukemaan sitä siinä. Vedenpitävä kartta. Penkin taaksekin saisi jotain meloessa tarvittavaa, mutta siellä on nyt pientä lätäkköä. Siellä on vettä, eli ei sinne voi kaikkea laittaa. Viimeisessä kapyysissa makualusta, tarppi, bivakki,
rinkka. Ja tuossa välikuivakapyysissä on keittiökamaa, trangia sun muuta. Nyt ei tullut trangia, mutta niin kuin kaasupoltin ja yksi kattila. Näin. Matka voi lähteä, tästä lähden suoraan itään kohti. Tutkin vähän seutuja, mulla on 8-9 tuntia aikaa meloa, että pystyy käymään katsoa kaikkia kohteita ja paikkoja, mitkä kiinnostaa. Vähän suunnitellaan niin kuin seuraavaa tänne kohdistuvaa matkaa. Täällä olisi kyllä todella upea tehdä joku viikon niin sanottu alueen syväluotaava reissu. Ottaisi kaikkea telttasaunaa mukaan ja sun muuta. Tosi kirkasta vettä täällä Nenäniemen takaisella lahdella. Ei tääkään Lahti kovin kutsuvaa ole. Täällä on petolinnut kiertää ilmassa ja metsät on aika synkkiä. Ja aika tukos nämä rannat, näillä ei ole mitään leirin mahdollisuuksia. Mitään komeen leirin mahdollisuuksia, ei ole mitään avokalliota. Rehevää. Tää Paskoniemen länsipuolelle, tää on Sääksen pesä tossa puun latvassa, niin en mene lähemmäs. Ajattelin eka, että menen rantailun, mutta nää vartioi pesäänsä niin, että ei tietenkään se on rauhoitettu. Rauhoitettu pesimä. Lähden tästä ennen kuin Sääksi hyökkää, niin kauas pois. 3 tyyppiä vaan. Ainakin mitä mä näen. Kanssa on koko sukun mukana. Sitten oli aika iso veijari siellä pesässä. Tulin tänne Varpusen linnaan, viimeinen etappi ennen noutoa erämaasta. Pari tuntia täällä tappanut aikaa. Maan on vaan syönyt makkaraa auringossa. Mikä sen parempaa. Tästä matka sit lähtee takaisin kohti venesatamaa, siitä noutokotiin. Upea paikka, tänne pitää vielä palata. Kiitos Etelä-Konnevesi. Nautin.